Ei ole tällä hetkellä ketään täällä. Niin nyt on. Joo, mä ajattelen kans, kun eihän ne nyt saa niitä mitenkään ulos. Se on sitä nykyaika. Pitää olla kaikki niin lähellä. Rikottu oikein. Eskö sitä niin? Kahdella iillä ei ole mitään totuuksia. Toimistorakennus ennemmin tähän, kun se työtila on se toinen. Niin joo. Vähän siihen suuntaan. Täällä on ollut vessakin, mutta se on lähtenyt meneen. Ja kaikennäköistä pulttia uutta. No on se nyt parempi mennä ekaks sinne ja sitten jatkaa sieltä pois. En mä ihan vielä. Jahas. Siinä on vai? Ei kun on tässä. Niin kun on tämmöiset rautaset niinku. Miten se ottaa? Luulis. Ei näkyy vammaa saa täällä mitään aikaiseksi, kun tää on niin kauan ollut 05 asti tällainen. Uudet ikkunat vaan laitettu. Mitä jälkeen uusi ikkuna laittaa, kun paikka huomioon tulee? Älä muuta sano. Oikein miinusastei. Olis ihan kyllä ihan helvetin kylmä kyllä. Niin no, jotenkin. Tein mä tiedä. Maubee on. Sitä paitsi eikö täällä, niinku tässä on ne ikkunat, mutta se just, että nää on niinku onnistuttu rikkomaan sit tai jotain. Kun sieltä puuttuu sieltä yhdestä paikkaa ne yhdet lasit. Muovilattia. Täällä on joku käyttänyt jotakin. Mun pitää ottaa tuolta päin se yksi kuva. Tässä on jotenkin lämmin. Mm-hmm. Toimiks batterit oikein vai? Ei varmaan toimi. Jos on ton näköistä, niin ei kyllä toimi. Ei varmaan. Onks ihan kylmä vai? On. Joo. Kun en mä näette hanskoja läpi muutenkaan. Mitään tunne. Se saa kasvita. Yep.
En tiedä. Kolme naulaa pystyssä. Jaa, niin on. Niin, tästä puuttuu se juuri. Juu, niin puuttuukin. Aika huonossa kunnossa kaikkilossa. No, mitäs löytyy? Mitäs mahtaa olla ollut tällainen reikä? En tiedä. Mietit, tässä on varmaan joku pomohuone ja se on kattunut, että mä tehdään töitä. No on kyllä sit niin yhtä iso ikkuna. Kyllä tässä on ikkuna ollutkin, kato. Mm-hmm. Et siinä on ollut. Aika matkalla on se ikkuna. No on kyllä sit niin yhtä iso ikkuna. Kyllä tässä on ikkuna ollutkin, kato. Mm-hmm. On vai? Ei, siis se on tota levyjuttu taas. Joo. On kyllä ihan siistit uudet ikkunat, mut ei sitä tiedä, että saaks tästä enää yhtään mitään niinku. Noit oli ehkä turha laittaa. Ehkä. Tässä on kyllä ihan saakeli. Mulla on muuten vielä grippi kiinni ja ihmeet on muuten pystynyt tämänkin verran kuvaamaan taas. Onko tää joku niinku kattoluukko, mistä joku aika vaho tai puutaan? Joo, kyllä se on. Ihme kyl tommosessa paikassa. Mutta olkoot. Niin täällä on tää. On siellä kyllä joku, en mä edes jaksa kyllä. Jotain paskaa siellä kyllä on. Mahtaako se nyt olla poistettu sieltä? Niinpä. Tää tätä pelletouhua. Kun joilla ei oo asiat niin hyvin. Ei kato, kun se on tollanen luukku. Niin on. Näitä on kyllä putsattu jotenkin aika hyvin, tai ainakin yritetty. Mitä kun katsoo, että kamera ei menisi tuollaiseen? Niin, pitää olla varovainen. Enää ei oo niitä hevetin lintujakaan täällä, mitä silloin oli. Jaa, niin tää vai? Niinku sehän ne yleensä ne linnut aina oli. Sitten on vielä tossa vieressä.
Joo, se pienempi. Ui helvetko. Kato kupa, siinä on sitä. Siis aivan uskomattomia määriä niin. Kaikki pienetkin ikkunat on. No niinpä. Kaikki pitäisi ihan laittaa, mutta ei tässä on niinku... Mikä tästä olisi tulla enää, ei mikään. Niinku ihmevarasto vaan. No niin, ei oo mitään. Joo, ei sit... Siis kun ei sit tuu mitään. Niin siis se, niin se toimistojuttu. Niin. Se voisi olla. Siinä on ollut joku tai rakennus tai jotain vastaavaa. Siitä on otettu niitä paloja tai jotain, kun tämähän on tehnyt just niitä paloja. Ei mennyt vaatteen, kun ne ovat, siellä on paljon sitä vettä. Eiköhän, kato siellä on Audi pihas. No ei meidän varmaan kannata, mutta tosta. Ei me mennäkään. Kun tästä pääs kans. Kato, mietitkö ennen tuohon yläkertään, niin tossa on jo. Niin siellä on kosteus tullut jo niin läpi. Se on vähän tällaiseksi kaarella. Niin on. Pääsis tosta muuta? Pääsee. Mä en tiedä uskaltaako tonne ylös nyt mennä, tai sinne niinku niin ylös kun saa. Niin kun ei se oikeastaan meitä mitään oo. No ei. Kuita ei nyt aue. On jääs vai? En mä nyt niin jääs tiedä. Joo, muovilattia on mennyt vähän. On tää kyllä ihan jumalaton käry. Mm-hmm. Joo, ei tää käy saatana kestä yhtään mitään. Mieti molempia painaa. Joo, niinpä. Se toi on muuten musta. Joo, niin on, sitä on nykyään liikkeellä. Onkohan se, muistatko silloin joskus, kun se oli ihan jee? Se on kiviltä vasta tästä asia. Joo. Mä katsoin, onko se jää. Onko se jää? Ei, tai on siis semmoista hilettä. No ota. Joo, kyllä se ainakin lilluu tässä näin. Mihin mä heitän? No heitä tähän niinku suoraan tonne. Joo. Ei tullu. En saanut kameraa mitään, mutta sain kyllä nähdä. Ui. Meni farkut. Tää lui tämmönen... Mikä tää nyt on? Jääkaappi pakasteineen ja... Täällä on joku putkirikko käynyt, että on niinku... Tälleen kyllä tapahtunut sitten tuolta, kun reijät läpi, niin... Siit vähän sitten. No niin, mä sanoisin just, että se ei se kans yhtään mitään kestä. Mä en uskaltaisi tuon ylös mennä, kato. No ei me nyt siinä niin kauheasti olla, mut tiiäks. Mua varasittaa nyt, jos tää niinku pätkäsee tän videon kokonaan taas. Pitäisikö mennä? Niin nää rupee vuotaa, niin hemmetin, siis pakkanen tai tämmönen. Siis on! Oh. Se ei me Haukankin ruumis lähti silloin. Vai löydettiinkö me se jostain vielä? Ei. Ei, se hävisi. Niin se lähti, jonkun, joku vei sen pois. Tässä on tällainen matto oikein. Oho. Vielä löytyy semmonen. Milloin me kuvattiin tätä viimeksi? Silloin kun sulla oli joku korea ja mulla oli mikä S3 tai jotain.
onneksi meni iso sadalla sekin kuva, koska välillä kun ottaa täällä näitä snapshotteja, niin sehän laittaa se johonkin isoon, johonkin 12 000. Niinpä. Niin se, ja se, että sanot vielä, että tonnis tulee rakeista. Kato, sun on tullut alas sieltä kokonaan. Mut tämähän on, tää on betoni. Tää on betoni. Juu, tää toinen kyllä, tää lähtee kyllä. Ja mitähän menti korkkiin se lattia on? Ei tää kyllä liki tämmönen ollu. Kato, siinä on reikä. Joo, reikä on. Ei, mut se on katto tullut läpi. Mietitkö tuossa alla olisi ollut? Tämähän on ihan kiveä kaikki. On. Juu. Siinä olisi mennyt joku. Mikä? Niin mikä tää vai? Siis tässä on niinku jotain korkkilattia. Mitä se on? Siis tällainen. En mä tyhjy, mä oon kaatu. Jumala! Tervää. Mietitään, mikä tässä on? No jaha. Meneköhän siinä niitä dekkejä sit tonne ylös? Onks sun muuten se iso 320 vai? Oot sä vaihtanut sitä? Joo, eikö se tuu ihan hyvät nyt? Joo. Joo. Mennäänpä sinne vai niin? En mä tiedä, kun olis tässä nyt tämmöstä paria ainakin. En tiedä, jotain paineen ja mitta. Eipä oikein. Niinhän ne tekee. Ei kai sinne tarvi mennä. Siellä olisi ollut vaan se katto, mutta se, et muistaaks millainen kiiveäminen sinnekin oli. Ja se muuten liikkuu täällä. Niin sitä voi liikuttaa. Onkohan siitäkään? Mitäköhän ne vaakoinen sit on ollu, en tiiä. Siinä joku varasto. Mikä tää on muuten tommonen tonkki tai tallen tässä? Toi. Tankki. Se on suodattanut sieltä jotain. Joskus. Sitä ei moni tiiä. Mikä se oikein on? Joo, täällä on kyllä noin toisetkin, niin ihan niinku. Ottaa niinku ihan pääkin kiinni joka paikka. Pikkukamikin kuvaa vielä. Ja 19 minsa. Oo. On vaan niin hiton kylmä, niin kyllä silvaama onkin ihan saatana. Viileä kyllä olla. No on tosa voi nytkään. Siis se vie, niin ei se vie yhtään mihinkään, se on vaan niin oikoreitti. Jotain aerolakkia. En osaa sanoa, mutta ehkä on ollut. Mau B. Täälläkin katto tullut taas läpi. Tossa ylhäällä joo. Joo, ei tässä ole kyllä hyvin helkutti. Se on vielä siitä kahta enemmän. Mitä siellä oikein on siellä reijässä? Siellä jotain hileät, kun se on vaan kylmättynyt niin paljon. Hui helkutti. Kato siitä. Niin joo. Ei tästä pääse enää pois. Eikö? Ei. Mistä tästä pois pääsee?
En mä tiedä, ei välttämättä. Ja kato pääsen. Kaikki sähköt viety. Onks tossa joku suunnitelma? Jottain laskui. Täällä on vielä betonia, mutta se on varmaan jo yli 50 vuotta vanha. Se on muutenkin varmaan kovettunut jo 5 vuotta sitten täällä näin. Kosteut saanut. Sit pitää ottaa vielä. Joo. Pitää ottaa vielä normikuvat ja kaikki. Koska tää ei ole ikinä ollut näin tyhjä. Viime vuonnakin tää vaan täyttys ja täyttys jostain roskasta. En oikein mitään. Niin. Mennäänkö me sitten tänään vielä sinne toiseen? En mä tiedä kerkeeks. No sinne ihme, mikä se on. Sinne varastojutsku. Ei välttämättä kerkeä. Mitä tähän sit on kaadettu? Jaha, jotain. Onko se tässä niin paha näytä? Onko se niinku matala? Juu niin, mut se, että ne on niin hiton pienet ne välit siinä. Miten ne menee? Niinpä. Taas linnut tulee. Joo, ne menee kyllä tässä niin hitokseen ympäri. Ne on nyt pului, kun ne tulee tänne. Ne hakee turvapaikkaa. Oliks tää tässä vai? Oi, tässä oikein muuta. No. Ei muuta kuin katsotaan, mitä on seuraavaksi tarjolla. Varmaan jotkut varastot. Nähdään. Moikka.